Caesar-salaatti on ehkä yksi klassisimmista ja tunnetuimmista salateista, mitä monet on syönyt. Yleensä se tarjotaan kanalla tai sitten vaikka katkaravuilla. Mutta tänään ajattelin näyttää teille, miten tehdään Laitilan Broe Egg valmiiksi kypsennetystä kananmunan valkuaisesta hyvä proteiinipitoinen salatti, mikä syntyy kädenkäänteessä. Caesar-salatin salatti on oikeastaan romainen salatti, mitä löytyy hyvin kaupasta. Se on oikein hyvä rapea salatti, mikä kannattaa hyvin huuhdella. Sen jälkeen voitte repiä tai leikata veitsellä tuommoista suhteellisen krouvia palaa. Sitten on kaksi tapaa tehdä. Voitte pyörittää tämän salatin kastikkeen, eli Caesar-kastikkeen salatissa. Tai niin kuin nyt mä teen tämmöisen ehkä vähän kevyemmän version, eli laitetaan salatti tänne lautaselle ja sitten vaan vähän ripotellaan tuota kastiketta tuohon pinnalle, niin saadaan vähän keveyttä siihen salattiin. Caesar-kastikkeessa on majoneesia, sitten siellä on vähän parmesaania, mustapippuria ja monesti on anjovista. Eli hyvin yksinkertainen salatin kastike, mikä sitten maustaa tämän klassikkosalatin. Vähän tänne joukkoon ja ruvetaan koristelemaan sitä noilla täyteaineilla. Nyt sitten tämä proteiinin lähde, eli hieno kotimainen uutuus, on tämä kypsennetty valkuainen. Eli kananmunasta eroteltu valkuainen ja sitten kypsennetty valmiiksi. Säilyy mukavasti jääkaapissa. Löytyy myös kaupasta sieltä kylmähyllyiltä. Erittäin hyvä proteiinin lähde. Todella ravitseva. Pitää nälän myöskin pitkään pois ja voisiko sanoa, että koko perheen suosikki. Otetaan valkuaiset tänne salatin joukkoon ja sitten klassisesti niin vähän leipäkrutonkia. Vaihdat pannulla leipäkrutongit ja sitten jos haluat niin pikkusen parmesaania, mustapippuria ja salatti alkaa olemaan kohta valmis.